Tähän on vähän täynnä tää meidän chesti. Voisi taas heittää vähän roskia. Jaha, tuo täältä hohkaa sinisenä toi vitu bovi. Okei. Okay. The more homosexual you are, the stronger it glows. God damn, oh aika hieno. Oh my god, Hilde. You too! There you go. Thank you. The glowing bowl. How homosexual am I? Oh my god. My god. Ivar! We shall battle. Shall we? Yes. We have no other options anymore. No ei vissi. Tää on taas tämmönen, joka ei tahon lyyä, kun mä yritän parryt tuot. Gangbang. Sinne meni. Ota, nyt mä haluan ottaa parry mun henkini. Ota, tää ei haluu vittu lyyä. Noi, vittu. Mä oon tulos kans nyt. Kuule, vittu! Vittu, kun mä tekee näin, että ne ei lyö sua ollenkaan, ne vaan juoksi. Ja sitten kun sä lyöt, niin sitten ne saatana pätkäsee, vittu hinti. No on kyllä saatana klusipäitä. No niin vähän vielä. Täällä kyllä näet taas vittu ei mitään. Saa stackereita. Joo. Herran jumala, kattokaa nyt tonne Plainsille niinku. Juu. Tosi kivan näköistä. Voi vittu, jes. Ne loksit vissi oli jossain siellä. Pitäis mä mennä nukkumaan vaan. Voisko mennä nukkumaan ennen, että mä haluaisin. No eikö Ivar vaan vittu katos tonne sumuun. Hei, nyt näkyvyys parana. Jep. Tuo on vuoret. Missä kait sinne jotain semmoista? Tossa noin lähellä vuoristo, mitä vittua? Miten vois mennä käymään? Tää paska oikeesti ui. Hei, jos meillä on noin lähellä vuorissa, niin mitä vittua me tuolla tehdään vuorilla? Mennähän tuossa käymään sit. Miten se näyttää kartas? Joo, no okei. Okay. Toisaalta ei mua kyllä kauheasti kiinnostais Plainsin viereen mennä vuoristolle ehkä, se on. No jos pääsee tarpeeksi syvälle sinne vuoristoon, niin ei se sitten niinku välttä. Aa, ne tuli Fire Arrow. Ja mä oon jumissa kasvissa. Okei, okay, kiitos, jos mä en osunut muu. Die. Kill the locks. He is kuolla. Yes. Mä mut Hei, Odin! Hello! Missä Odin on? Odin on tossa, oikealla. Aa! Hello Odin! Fucking noob, antakaa mä. No joo, sinne meni mun paikka Valhallas. Eikö? Sinne meni kahdesta. Mä ammun suoraan sitä päin, mutta ei sitä ammuksiska. Ei se oikein, sitä ei kiinnä hirveesti. Sniikataan sen päälle. Ei se katoa vaan, jos me mennään sen päälle. Tapetaan se, ties mitä tuo droppaa. Jep, hyvää luuttia tulee Odinista. Ei vittu! Se me lähtee. Hello Odin. Ei se näe meitä. Oh fuck. Täällä on Needle. Mä oon Needle. Joo, täällä on Needle. Ja tuolla on Death Squid, mä haluan tappaa ne. Tota, pare osu. Vittu tää on nyt. No niin. Kiitos. Siellä on lisää tuossa. Joo. Yksi. Mä en voi ottaa vittu puras perkele! Satana. Ei kauheesti kyllä tekis mieli lähteä tähän suuntaan. Tähän Prinssien viereen mountainille silleen, jos on invi täynnä ja sitten stamina loppuu wolfeille, niin sieltä tulee kuitenkin. No mä menen, jos meitä on kolme, niin kyllä mennyt saatana nepiästä. Tuolla on Fenringi kävele. Ja pari sutta tuolla oikealla. No, on kyllä vähän fillereitä, mennään vaan vittu tappamaan. Haista vittu! Se lähti! Viis fuulingia täällä. Yhen tähän susi! Oi, se puraasi! Mikä ai vittu! Yhen tähän susi! Ja Fenring, no. Fenringi. Jos tää vaan Plainsillä aletaan hyttystä tehdä lopuksi. Oi vittu! Vähän liippas tuo Fenring. Ai vittu, mulla on stamina, eikö HP, et ihan vitu vähis. Mä sooloon täällä yhtä semmoista. Ja lisää susia tulee, hei! Ei jumalauta. Älä tuu tänne päin! Vittu, tässä aina käy näin. Tuolla on fuulingit eesäpäin, mä nyt ei hirveesti kiinnostais sinne mennä. Ai vittu, 4 sutta ja Fenringi! Ah, mä oon tullut. Ah, Plains, yes, mun lempibiomi. Ottaa minut avosyliin vastaan. Tropan on mitään tää Fenring. Nää ei luovuta vittu, mä kuolin! Vittu! Sä kuolit ikävään paikka. No ei luovuttanut koskaan nuo saatana sudet, ne vaan tuli! Mä unohdin muuten heittää sen keipin sinne. No joo! Ai.
No ei toi kyllä sattu enää niin paljon läheskään mitä ne aluks. Ei Death Squid on vitu filler, että sudet on uus vamma. Tää ei! Mitä? Täällä on ihan paseen vieressä Death Squid tämä alusousu silläni! Niin heille, tuolla on joku autorakennus, missä meidän pitää käydä. Se on saattaa olla semmonen spawner rakennus. Mitä vittua? Tää, me ollaan niitä kamojen vieressä. No kun täällä on kaksi Death Squidia, tää on vähän tämmönen hazardi, kase vittu. Vittu sä oot kyllä hintti, no nyt. Noin. Rakennus, mennä vittu varovasti. Vittu tää raida taas. Joo, se pisti mua aseeseen. Lähestytään ilman aseita, niin me näytetään vaarattomilta. Death Squid on vittu filler. Ehkä odotetaan, että Miika tulee tänne takaisin. Ehkä me odotetaan. Tulossa ollaan. Nyt ne vammaset ei tullu mun perseeseen. Pörräkkää siellä ihan rauhassa. Missä mun gravestone on? Noniin, hello guys! Hello! It is me once again! Yes. Not a rare sight. Vielä pre-served. Noniin, yes. Noniin, tuo on rakennus, kun me raidataan vai? Joo, siellä on fuulingia. Onks siellä fuulingia vituusti? On. Hyvä. Mä suosittelen, että resertataan vaan siihen, että mä takkerään ja te vaan hakkaatte ne paskaks. Walk to Frankie House. Hello motherfuckers, it is us. Se löyt jotain ilmaa siellä, ei siellä on siellä keihäs ja päin jossa. Ylhäällä, heittää keihäitä tuolla ylhäällä. Siellä ei siellä tuolla vasemmalta fara. Ui näit onhan pitkä. Täällä on vitun. Hei oota, vie nää pois tuon keihässä ajan läheltä, vie pois keihässä ajan läheltä. No ei, me ollaan enää sen rangas. Toi yks. Ai vittu, se heitti mun keihäällä. Siellä on keihässä ajan tuossa. Oi jumala. Ai mä kuolin. Joo näitä on. Stackeratti aika pahoin tossa. Ai saatana. Okei. Okay. No mulla on tuo HP:tä onneksi aika paljon. Sataa, että mä kyllä kuolen jos mua pätkäse. No niin, ei nyt tää rupee taas tekee tätä, voi vittu. Vähän aliarvioin niitä ehkä. Ai. Aava! Mua ranchilla, voi vittu. Kuhalle nyt vittu! No nee. Mikä tuo on? Fooling Totem, pick up! Okei. Okay. Jota, mikä vittu se on? Fooling Totem, No, ota vähän distanssi. Channel Station Power of Yagluth. Onkohan se meidän viimeinen bossi? On, Yagluth on se viimeinen bossi. Oi vittu. Eli, joo, eli niin tuolla spawnataan sitten se. Ahaa, okei. Okay. Eli se on iso fooling. Hehehe, yes. Oota mä assassineittaa tästä. Oota mä assassineittaa, kattokaa. Heepopperi. Oh my god. Locks Rider. Oh no! Vittu mä oon osunut siihen. Mä tapaan tän perkele. Tuu mun päälle. Tuu mun päälle! Tuu nössä, no niin kiitos. Täällä näin. Ja nyt ne yrittää samaa strappia kuin sä. Mitä? Ne tekee Lockstornia. No. Ah, Death Squid on trophy, yes. Mä oon vielä vähän järkyttynyt siitä, mitä you tapahtuu. You don't like touching this thing even when it's dead. No joo. Mun mielestä firearmit on. Ahaa, siinä on Death Squid. Vittu! Toine! Saatana! Onneksi on niin hyvät armorit ja paljon HP:tä, että ei kuole tuo. Okei, okay, I'm ready for sea. I am too. Shall we get going? Okei, istuin kiltisti taas alas, eikä yritä perseillä mitään ihmeellistä. Mihin me yritetään lähteä? Avomerelle, vastatuuleen, mites muutenkaan. Mennään johonkin, mihin me ei oo menty vielä. Mä yritän säästää tarun. Hei, vasen. Mitä? Kraken. Missä onko? Kraken, joo. Onko? Mä en näe. Nyt se spawnas mulle, okei, no niin. No sanokaa sit, kun rupeatte hakkaamaan niitä paskoja, niin hakataan mahdollisimman monta saman tien. Jep. Mutta mä vedän tohon viereen, missä tosta kaks, vasen helpotetaan. Kaks! Missä? Vierekkäin kaks! Okei. Okay. Eikä ne reagoit yhtä aikaa, ei kai. Ei varmasti reagoi. Joo, toki liikkuu ihan selkeästi. Joo. Vähän kulmattavia kyllä, jep. Mutta hakataan mahdollisimman paljon sitä kitiniä vaan. Kyllä. Joo, oottakaa. Mä vedetään tuolla lähelle, rupetaan hakkaa samaan aikaan, tässä on limited joo. Time. Joo, koordinoita. Okei, tän pitäis olla fine. Mä men...
Mä otan nää vaikka tästä. Mulla on tämä on tässä nää. Ottakaa. No niin, ollaanko me ready? Jep. Joo. No niin, N, Y, T, nyt. Kill you. Ei kattais käy mitään huonosti, vaikka se lähtee. Ei, se vaan, kyytä. Se vaan uppoaa kai. Mutta mä en halua testata, aletaanko sä menet mukaan. Okei, tässä on vielä vähän aikaa. Se ei oo vielä lähtenyt ainakaan alaspäin. Nyt. Lähteekö se nyt alas? Ja hyväkkää laiva. Oh fuck. Joo, se uppoo. Okei, se tekee damage, kun se uppoo. Ai jaa. Okei. Joo, se teki 10 damage tikkeä. 24 mä sain. Mä sain. Mulla on 21, tää on aika iso määrä, mitä me saatiin. Mulla on 15. Tässä on vielä toinenkin, muistikas. No ei kai, ei muuta kuin. N, Y, T, nyt. Vittu mitä ääntä tää pitää, vittu mitä mennään. Meneekö se ekasta hajoamisesta vasta toi reaktio? Joo. Voiks niitä apu saa silleen, että jos sä hakkaat niitä mahdollisimman montaa loveille ennen kuin sä hakkaat? Sitä mä rinkin. En tii. Vois koittaa, jos lietää vielä jossain kohtaa. Koska musta tuntuu, että se olisi aika siistiä, jos pystyis. Jep. Mennääks tää nyt alas? Mene. Joo. No joo, mä päätän tämän re... Mä joo, mä käyn kriidaa enempää kuin... Kylmäkin ja niin pois, vaan stamina ei tuu. Jep. Ai vittu, mulla on stamina vähissään. Latter niin on mullakin. Meneekö se alas? Vai kiljuuko se? Menee se alas. Kyllä se menee, joo. Se menee tuolla toisella alas. Tai miten mä luin sitä, niin silloin tietty... Mä sain 22. Mulla on 25. Meillä on... Päätäkää tästä torakeen, katsotaan paljon meillä on collection. Fucking nice. Se 113. Nice. Hetkinen, okay. Paljon me saadaan sillä? Se on 2, eikö niin? No siis kolme harppuuna ainakin jos haluaa, mutta niinku se, että ei... Ai me saadaan kolme harppuuna. Joo, mutta mä en tiedä halutaanko me niin monta harppuuna. Niin, me... Ai pitää vittua. Mikä tuo oli? Joo. Se varmaan pukaa tää laiva, kun ton avantos turakeen silloin, että vähän tapana tehdä, niin... Jatketaan, no etetäänkö niin, serpenttejä? Mä pääs katon. Muistat, että se on duckeri, se on vitun nopea. Niin, no joo, totta. Krakeneessa! Hei! Joo, niin on. What the fuck? Vittu, mitä vittu? Miten näitä on näin paljon, okei? Okay. No niin, hän yte nyt. Lyökää 2. 1, 2. Ei, kill you, joo, mulla meni paskaks. Ei, mulla meni paskaks täältä 1-2 lyö. Aa, no se vaikuttaa. Okei, no sit vaan lyödään kaikkia kerran seuraavalla kerralla. Jep. Koska se rupes tärisemään samaan tien, kun sä paskoit se. Vittu, stamina tulee niin hitaasti, kun on märkä. Tää on niin vitu ahistavaa. Jep. Tulee staminaa. Stamina on kyllä aika huonosti. No ei tää nyt onneks vielä uppoo. Tää vaan tärisee kova. Nyt se uppoo. Fuck. Hilde vettyy vettä. Hilde menee mukaan. Se tällä hetkellä tee damage. Mä vaan... Mä rupeen ottaa vedestä damage, kun mulla on stamina. Tuo on pelottavaa. Oh. Ground is shaking. Jaha, no niin. Joo, trolleja. Let's fucking go! Mä vaan haluun vedelle, että näette sen pituun skeletan armeijan, koska se oli ihan pituun paljon skeletaneja silloin. Takke koi. Vitu toitte fillereitä trollit, menkää helvetti. Ivar vaan vittu. Ne vaan työntää Iivaria eteenpäin, Iivar vaan puukottaa näin varpaita. Mitä sä stakkeroit niitä? Mun kilvellä. Nää ottaa aika vitusti muuten pierce damagea. Vittu, mä tein 61 damagea per hit. Vittua. Mä tein täällä vitun 100 damagea täällä bronze atkeerillä. Tuolla trolli. Hei, oottakaa. Mitä vittu? Mitä helvettiä? Älä nyt jumalauta. Häh?
Shake starts to fade, mut niinku tässä tää vielä vittu on. Voinko mä parryt rollin täällä mun atkeen? Vedä se veneeseen, lähä senkaan uimaan. Ei, niin tupaa lautaa, tule takaisin. Eikö sä lähet senkaan merimatkalle? Mä haluan parry se. Rytis. Tota on filleri tää vitun trolli, mitä helvetin. Missä se on? Ei tää oikeesti toimi! Heippa! Ei se kai... Se ei pysty... Siis onks se sun perässä? Mulla et sä näkyy, et se lankaa tossa. Ei! Siinä se on! Tulee perässä vielä! Ei, oota nyt mä vapautan se. Noi troll released. Mä näkyy, et se laivaa vaan katos. Mä näkyy, et se istuu, seisoo tuolla sai... Mä en tiedä mitä tässä, mihin se trolli nyt meni. Mulla näkyy, että se tuli mun kanssa tänne avomerelle, sitten se upposi ja mä vapautin se. No kun se vaan lagas aina välillä. Meillä lagas ihan vitusti se trolli täällä. Mä katsottiin, että se seisoo tossa rannassa ihan vitun kauan ja se laini vaan piteni ja. Jep. Tuolla se on veden pohjalla. Onko? Joo, mutta ei se pääse sieltä pois. Se kuolee sen. Ottaaks se damagea? Vittu miten brutaal hyvin. Christ. Ottaaks se damagea jatkuvasti vaan? Joo. Miten tarvi siihen? Oh my god. Sorry. Vetääkö Viking Space Program? Kelepää mulle. Mä voi olla koekka, niin...